No niin, tervetuloa minun pelihuoneen pikaisen esittelyyn. Eli tässä nyt nähdään tämmöinen yleiskuva. No tästä nyt ei huomaa, kun piirrongi toi edessä, mutta aloitanpa täältä. Eli näissä vitrineissä on alhaalla on PS2, Resident Evil saha, GameCubein saha, Killzone 2, Uncharted 3:n figuuria, Pip-Boy Edition ja PS4:lle. No Alien figuuria ja lisää Alienia. Ja täällä on meidän suosikki Last of Usin patsas. Ja takana nyt näkyy Joelin ja Ellien Collectors Editionit. Päällä on sitten Driveria, Batmania, Splinter Celliä, lisää Batmania PS4:lle. Täällä on tämmönen kaunis Alienin pää, 25-vuotis juhlajulkaisu DVD. No niin. Sitten lähdetäänpäs tänne vasemmalle. Täällä näkyy tämmönen hylly, missä on sippikonsoleita tungettu täyteen. Eli jos alhaalta katsotaan, niin Atari 2600, niin Game Gear, Mega Drive 32X, Master Systemin pistoolia, PS-pistoolia, DSXL Mario-juhlajulkaisu, Atari Jaguaria, SNESiä, näkyy vielä hintakin, 1490 markkaa, Anttila. Sitten on Jenkki, Nessiä, Actionsetti, SCN, Nessi, PS2, PS1, Nintendo 64, GameCube, Dreamcast, Super Retro Trio, Xbox 360 HD-asema, PS3, tuolla näkyy PSP Go, PSP, PS Vita, PS1 ja piano PS2. Ja ylärivillä on Game Gear, iPad ja Master System, Commodore 64 kasettiasema, Amiga 32, joka on meikän yksi suosikki, Far Cry 4 Collector's Edition PS4:lle, Commodore 64, Gran Turismo Signature Edition, NES Satellite, Resistance 2 figuuria, PS4, Call of Duty Ghostia, Fieria. Sitten on NES-kabinettia, PClle Fallout Anthology, se on erittäin hieno, atomipommi, Pippo Editionin pakkaus, ja tuolla näkyy SCN Action Setti Nessi, Super Setti Nessille, SCN. Sitten on SNESin SN Mario World ja Mario All Stars pakkaus. Se on vähän harvinaisempi ja tosi siisti kuntoinen. Mega Drive 2, Sega Saturn, Panasonic 3DO, sekin on, lukeutuu meidän suosikkeihin. Philipsin CDI, mielenkiintoinen laite, vaikka pelit on aika huonoja. No niin, ja sitten mennäänpäs alemmas. Täällä on sitten tämä HD-puoli. Tähän oli täällä vielä konsoleita. Game Boy Color, Game Boy Advance, Game Boy Pocket, Game Boy Advance SP. Siellä on pari luusia, kuljetusboksia, pelejä. Toinen Nintoasteri. Sitten on Nintendon säilytyslootaa. Siellä on ohjaan tää sapperi ja alakerrassa on sitten pleikkapyssyä ja sapperia. Sitten on säilytyskoteloa. Sitten on tämmöset erittäin hienot Alien Laserdisc-elokuvat. Ei vain ole soitinta vielä. Sitten on pleikkarin kuuloketta. Movekapulaa.
Tekken 6 arcade-tikkua. No Vitaa. Nessin arcade-tikku. SNESin arcade-tikku. Ja tuolla näkyy PS4. PS3 Fatti. Slimi on olkkarissa ja toinen Slimi on sitten tytöllä ylhäällä. Ohjaimia. Sitten on Xbox 360. Eli tämä on niinku se HD-puoli. Ja sitten on tämmönen rattipolinsysteemi. Se on tuommoinen kelpo kuppipenkki, saapi nätisti taitettua kassaa. Ja sitten on Thrustmasterin 300 ratti kiinni siinä. Tarkoitus olisi vielä hommata erikseen lisää polkimet ja sitten vaihekeppi, jonka voisi tuohon asentaa. Tästä on ihan mukava ajella autopelejä. Ainakin vielä, kunnes saapi sitten VR-lasit, niin se voi muuttaa se kokemus. Täällä on sitten tätä pelipuolta. Jos me katsotaan, niin on tämä kirjahylly näin. Niin katsotaanpas vähän läpi. Eli täällä on sitten Nintendo-lehtien kaikki osat. Siellä on vähän ohjainta. Atari, Jaguarin peliä ja 2016 peliä. Siellä on 2016 sippejä ja luuseja. No siinä oli vielä yksi konsoli. New Nintendo 3DS XL:llä. Kupeja pelejä. No meillä on periaatteessa kerännyt semmosia omasta mielestä parhaimpia. Niin kuin Resident Evilit, Zeldat, Metal Gearit, jotakin Marioita. Tämmöistä peruspeliä. Sitten on SNES-pelejä, DS, 3DS, Jenkkisnessiä, sitten on sipuleita, meikän ehdottomat suosikit, ei arvokkaimmat, mutta parhaimmasta päästä. Sitten on Nessisippiä, Nessiä. Siellä on Nessiä. Voipi sanoa, että nuo kaikki on SN ja Jenkkiä on tuossa. No on tuossa melkeinpä kaksi tornia Jenkkiä. Ja sitten on, mennään tänne. PS2-pelejä on tuolla. Noin. PS3-osia löytyy siellä. On kahdessa rivissä noita. PS1-kösiä. Siinäkin on yrittänyt kerätä semmoisia parhaimpia omasta mielestä. No on sillä kyllä semmoisia peruspelejä aika paljon. Vita-pelejä. PS4-sta. PSP-tä. Täällä on sitten Alienia. Kaikki on Alien-pelejä. Niitä alkaa olla plakkarissa aika lailla kaikki, mitä on julkaistu. Vielä muutama puut. Sitten mennään tänne CD-osastolle. Philips CD:n pelejä on tuolla nurkassa takana. 3DO, Panasonicin pelejä ja Amiga 32 pelejä. Niitä on yhteensä joku 65 ehkä. Amigaa suurin osa, noin 50. Master Systemia löytyy täältä alhaalta. Ja Mega Drivea. Siinäkin on yrittänyt hyviä pelejä kerätä. Kaikki Sonicit ja tappelupelejä tuommoisia. Dreamcastia. Siellä on pari ohjaantaa. Muistikorttia. Ne on uusia nekin. Peliä on muutama. Ei montaa. Siinä on 1-32X-peli. Tässä hommataan enemmän niitä. Saturnin pelejä. Ja taas Mega Driven pelejä on siinä. Sitten täällä on tämmönen Romulota. Sieltä löytyy kaiken näköistä lisähärpäkettä. Ohjaimia ja muistikortteja ja kaikkea semmoista. Täällä on sitten semmoisia, mitä en ole vielä saanut liitettyä. No tuo piraatti nyt ei tuu mihinkään kiinni, mutta PS One ja
PS2 ja Atari Jaguar ja Sega Saturn ja Crystal Xbox, ne on tarkoitus tulla tuohon retro-puolelle vielä kiinni. Muistokorttia. Täällä on vielä pelejä. Super Game Boyta, Turtlesia, PClle, vanha Xboxia. Tässä on yksi meidän suosikkia, Mega CDtä. Mielenkiintoinen alusta. Siellä on taas vanha Xboxia. Ja siellä on 360 ja pari Turtles elektroniikkapeliä. Ja tässä on sitten ohjaimen, mitä käytän nyt, kun retropuolella pelailen. Eli siirretään tuohon penkkiä. Tässä on nyt tämä retropuoli. TV on nyt LG:n Coca-Cola TV. Erittäin tyylikäs. Mulla olisi 29 Sony Trinitoni, mutta en ole aivan varma, että raskinko vaihtaa pois. Tuo on kyllä niin hieno. Eli täällä on nyt kiinni on Amiga 32, Philips CDI, Panasonicin 3DO, Sega Mega CD ja Mega Drive, Dreamcast, GameCube, jossa on GP playeri alhaalla, Nintendo 64, Master System, Super Retro Trio. Sitä emme käytänkö me pelannuta Jenkkisnessiä ja Mega Drivein repropelejä, niin sitä tulee käytettyä. Atari 2600 ja sitten on toasteria. Ja kaikki on kytketty. Noin. Ja sitten asentelin pari julistettakin, että oli ihan tyhjä seinä. Tyylikäs Resident Evil 2 ja sitten juttu tuosta Nintoasterista. Ja joo, tämmönenpä tämä on tämä huone. Lattialla on sitten pari säkkituolia, missä voi istuskella, kun retroja pelaa. Otetaanpas vielä täältä tämmönen yleiskatsomus täältä ylhäältä käsin. Eli tuolta kun lähettää noin. Tuommoinen huone. Noniin. Semmosta se oli tämä pelihuone videolta katsottuna. Taisi olla vaan vähän laajempi kulma tässä kamerasta, näkisi enemmän kerran. Ja tuolla oli tosiaan kaksi Nintendo-reppua. Vanha Mario-reppu ja uusi DS-reppu. Noniin, kiitoksia mielenkiinnosta.